Joo, se on torstai-iltoja. Eipä tuossa tänne hirveästi ole tullut kuvailtua, mutta kerrotaan tässä nyt mitä on touhuttu, eli ihan perusjutut. Nyt kun sitä on yksin, niin se rutiini vähän muuttuu, että ei tarvi akkoa, ei tarvi nyt kuskailla mihinkään koulu ja hakkeen ja plää, niin puolilta päivin yleensä menee nyt aina salille ja sitten salilta pois ja vähän syöpi siinä ja sitten mitä touhuakin nyt. Brunon kanssa vähän luukkoille ja tämmösiä ja missä nyt kävikin. Kolme asiaa nyt on tässä, mistä se koostuu niin. Reeni, pillu ja silloin tälle olutta. Sopivassa suhteessa nämä kaikki kolme, niin siinä se on. Silloin sitä pysyy semmoisessa mukavassa balanssissa ja silloin tällöin käy aina kylänpilössä pikkusen tansahtelemassa ja ja välillä pitää radiota ja näin, niin semmosia, niistä se voi koostua. Semmoisen homman minä tuossa pietin sitten kanssa, että nyt minä en ota kantoa ennen minkäänlaisen myrskyyn, että jos joku myrsky jatkossa tullut, niin minä en ota niihin minkäänlaista kantoa. Että jos joku nostaa myrskyn siitä vaikka esimerkiksi, että tätä potturadiossa työnnettiin porkkanoita jonkun persiiseen, ja siitä tehdään myrskyjä levitellä, niin minä otan siihen minkäänlaista kantaa. Yksi tupettia, ketä minä niin ihmalle siinä, niin on Niilo. Niilo 22. Niin Niilo ei ota, se ei reagoi vittu se Niilo kuule mihinkään. Vaikka taivalta sataa trolleja kuule kylpä tildo persissä, niin Niilo on vaan muina miehinä kuule jo tekee videoita ja näin. Ja niin se pitäisi sitten tehdä. Ei pitäisi niinku reagoida, ei yhtään mihinkään. Sanopa joku jotta tai levittipä mitä tahansa, niin ei reagoida, ei millään tavalla otta kantaa, kun tehdään vaan niitä omia juttuja, omia videoita. Semmonenkin mulle tullut sitten jännä homma mieleen, mitä minä muistin, niin minä tiedän yhden semmoisen miehen, joka niinku, se toivotti aina sitä, niinku korosti sitä, että naisia ei sua koskeja. Niin sama mies istuu tänä päivänä, niin elinkaatista oman akkansa tapousta, niin totta kai lähtökohtahan on se, että ei kettä lyö. Ei naisia, ei miehiä, ei kettä. Minusta se on vähän sillä, että ei kukaan pysty sanomaan etukäteen, että en minä tiedä niin. Semmoiset jutut, ne on niin monen asian summa. Mitä voi tapahtua? Minkä takia esimerkiksi nyt se mies, joka toivotti, että naisia ei kosketa, niin miksi se istuu itse nyt elinkaudesta, kun se tappaa hakkansa? Niin ja sekin sanoi, että niin kuin se etukäteen. Ja se oikein korosti sitä, niin minkä takia se istuu linnassa nyt sitten itse tapausta, jos se oli sitä mieltä. Laitetaan tuolla vähän aksuja. Jaksot tuossa hei. No niin, istupa nyt. Ei ota. Ei! Ei ota. Ei ota ilman nukkua. Sitten kun... Ole hyvä. Ihminen rupes uppoon. Ja sitten mä pruunotan huviksi, että kukaan tuli. Jos sillä jotta nyt sattuu maturapilluja olemaan tällä tai mitä pilluja tahansa, niin tuota. Ja haluaa mulukkua, niin nyt saapi kyllä mulukkua, että yhteyttä vaan pottukoira, niin kyllä tulee munaa kannikkaa, se on kyllä ihan varma, että nyt on piästetty koira irti häkistä, niin silloin ei muuta, siinä ei ole mitään muuta kuin munaa kannikkaa. Hei hei, ciao!